14 mailan challenge budjettiratkaisuun, eli 13 mailaa. No niin, moro moro. Tervetuloa taas takaisin kanavalle ja ollaan Jopen kanssa jälleen kerran simulaattoria pelaamassa Chippigolfissa. Tämän päivän videoaiheena 14 Club Challenge, eli 14 mailan haaste, joka on minulla ja Jopella. Niin me ollaan niin paloisia, että meillä noita mailoja aivan riitä, niin meillä tämä on 13 mailan challenge. Jätetään putteri tällä kertaa lyömättä, kumpikaan ei raski sitä putteria lyö rikki tuohon. Ja pikkusen yhdistellään noita päkejä tuossa, katsotaan ne kohta. Mutta ensin Jopella oli jotakin asiaa Instagramiin liittyen. Joo, eli Chippigolfin toimitusjohtajalta tuli terveisiä. Eli heti kun 200 seuraajaa on Instagramissa täynnä tilillä Golf Jope, niin järjestetään arvonta siitä yhdestä simulaattoritunnista. Niin käyhän seuraamassa, kiitos. Ei vissiin hirveän monta puutu ennen. Ei, reilu 30. No niin, eli käyhän painaa seuraamisnäppäintä Jopeille, niin voitat hyvin todennäköisesti voitat tänne tunnin. Mutta joo, tämän päivän kenttänä on tämmönen par 3 kenttä, kun Dalebrook, Foresti, ja täältä oli 8 väylä näköjään. Tämä on oliko tämä Bullseye-kilpailussa myös tämä väylä tuonne alaspäin lyöä. 132 metriä pitkä ja 9 metriä on alaspäin. Ja 14 mailaan, eli meidän 13 mailaan haasteessa sääntöinä on, että kun toinen käyttää mailaa, niin molemmat menettää sen. Ja greenin osumasta saa pisteen, ja kumpi saa enemmän pisteitä, niin voittaa sitten pelin. Ja tähän kommenttia jo alle, kumpi tämän voittaa. Ja käydään vielä mailat läpi, mitä tässä haastetta tullaan käyttää. Eli 58-asteinen vetke, 56-asteinen vetke, 52-asteinen vetke, sitten pitsistä neloseen. Ja oliko sulla, se oli sulla puu 7, kun se? Puu 7, puu 3 ja raiveri. Jos mä oikein laskin, niin tuossa pitäisi olla 13 mailaa. Eli lähdetään kattoon 13 mailan challenge. Let's go! Ja tätä on kommenteissa monesti ehdotettu, että tehkää tämä 14 mailaa challenge. Euroopan tuurihan näitä tekee heidän omalla virallisella YouTube-tilillä. Siellä ammattilaiset tekee tätä humorimielessä näitä haasteita. Ja uskon, että kesällä tullaan tekemään tämän ihan oikeallakin kentällä. Olisi ihan mielenkiintoista. No niin, ja aloitusvuoroa ratkaistaan. Kolikkoa heittämällä ja budjettiratkaisuna niin toimii 5 sentin kolikko. Sano kummalta, Klaan. Kyllä, meikäläinen vei. Elikkä greeniosumat vaan lasketaan. No niin, ensimmäinen veto. Ja 132 metriä tosiaan matkaa, 9 metriä alempana tuo. Mä oon vähän pitsiä ysiin että kumman tähän löys, mutta lähdetään lyömään kevyt ysi tuonne. Tää on tärkeä saa heti tästä yksi piste, koska nyt puhutaan näistä helpoimmista mailoista. Kohta kun mennään tuonne driverin osastolle, niin se vaikeutuu tämä homma huomattavasti. Ei, se oli duff, ei jaksa. Jai. Joppe. Joo, mä otan pitseri itse tähän näin. Käytän pois ja pitäisi olla aika syöntimatka tuo. Kun on tuo 9 metriä alempana, niin 132 metriä ensin. Hyvä, jos ei mene kuppi. Kyllä! Ei Jopeakaan ottanut vielä pistettä. Karmeetu.
Saapa nähdä, saadaan me mene yhtään tuolle griiville. No niin, mä lyön Hennon raalla 8. Kyllä. Yksi pinna meikäläisen. Lähdetään kokkeilemaan kevyt rauta 7. Alas. Ei, se on pinna. Hyvä. Oli vähän liikaa poveria siinä. No niin, mä lähden alaspäin, eli 52-asteinen vetke ja pitäis kyllä hapettaa aika reilulla käällä, että päästään tuonne saakka. Ei jakso millään. Ois pitänyt lähteä jotakin kylykkäripommia hakkeen. Ei tuota paremmin enää ois voinut lyödä kovempaa. Mä lähden hakemaan tällä 5-6 tuota. Ja lähdetään lyömään mahdollisimman kovaa kylykkäriä, että se jaksaa tuo 132 metriä. Pysä, pyssy. Pysä. Ammo. Pysy. Onnistu. Se oli hyvä. Se on tasa. 1-1. Mä lyön rauta 6 ja tähän pitäis kyllä kikkailla joku tämmönen puolittainen. Ei yhtään hajua, paljonko pitäis voimaa laittaa. Ei riittänyt. Ei jäänyt kauaksi. Ei jäänyt kyllä kauaksi. Siinä oli ajatusta kuitenkin. Kyllä. Mä haluan viettää video hauskimman kohan, niin mä otan driverin itselle. Lähden painamaan tällä semmonen puolesta varresta puolikas swingi, niin jospa se olisi silloin kohillaan. Tai gripin jalareunasta ja sitten puolikas swingi, niin jos saatais pysymään se tuossa. Ei akua, mitä tähänkin. Sähän teit tämän hauskimman kohan tästä videosta. Eikö sä sitä ajatellutkin? Jope haluaa perseellä, mutta minä haluan voittaa, niin rauta vitonen ja lyödään samanlainen kuin lyötiin äsken 6, niin luulisin, että tämä nyt olisi sitten green. Eikä ole yhtään huono, tuosta birdin puttaisi. 2-1. Otetaan viimeinen rauta pois nyt tuolta päkistä ja rauta 4. Taas älytöntä. Ei pysy. Spoonin vuoro. Elikkä puu 3. Aivan liian hento. No niin, viimeinen maila mun päkistä, niin puu 7. Ja heka johtaa yhdellä, niin mun pitäis nyt ottaa tää, että päästäis tasoihin vielä. Alas siitä. Siihen vastaan, pysä. Ei, hirveet rullit niitä. Kyllä. Ei voinut mitään. Viimeinen maila meikäläisen päkissä, 58-asteinen vetke. Ja kauhea kylkkäripommi on ainoa idea, mitä tähän lähtee rakentamaan. Ei tätä saa muuten tuonne asti menemään millään. Ei. Ei jaksa millään. Ja koska meikäläinen löi yhden mailan enemmän kuin Jope, niin kaivetaan päkistä salainen ase, eli Nike CPR, vanha hybridi, jossa on jousipyssyn nuolen varsi. Ja tämä on
tämä vanha kuin taivas tämän kampe. Niin tuppajopeja, niin saat lyödä tämän. Tämä vielä tähän loppuun ja voit tasoittaa sillä peliin. Eli jos osut greenille, niin peli on silloin tasaa. Silloin pitäisi meidän mennä johonkin jatkoreijille. Kyllä. Se, jos jope tasoittaa, niin mennään jatkoreijille ja katsotaan kumpi saa ennemmin driverilla osuman tuo. Eikö niin? Kyllä. Noniin, toivotaan, että jope osuu. Osuu tuohon greeniin. No niin, lähdetään koittaa. Papaa vanhaa perintöpyssyä, niin jos sitä tällä pääsis vielä pelitasolle, niin saatais kaivaa tuon voittoon. Ihan kärryksiä, se on... Ei se olisi mun mitään. Ei riittänyt, vaikka annettiin armonpulla, niin tänään ei riittänyt. Kyllä! Meikäläinen vei ja sen kunniaksi niin mäkin haluan yhden kerran kokeilla, miten se driverilla pysähtyy tuonne. Greenille se tuli alas, mutta ei riittänyt. Se oli vähän erilainen video tällä kertaa. Kiitos kun katsoit videon ja oululaiset hoks. Chippigolfi on tulossa 9 reijää. Kilpailu helmikuun alussa, eli käykää ottaa Chippigolfi someet seurantaan, niin sinne tulee varmasti lisää tietoa tästä kisasta. Ja tämä on vaan oululaisille, kun sen pystyy pelaamaan ainoastaan täällä Kempeleen Trackmanissa. Ensi kerralla pelataan jotakin muuta. Todennäköisesti Askon kanssa on, eli arkkivihollisin kanssa on reikäpeli. En ole ihan vielä varma siitä, mutta koitetaan saada järkettyä Askon kanssa taas peliä, katsotaan, että miten siinä sitten käy. Mutta ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Kiitos, moro!